Ja tällä hetkellä mulla on ilo toivottaa lavalle tervetulleeksi rakas ystäväni, meidän gaanalaisvahvistus, Joju Kaikkoni! Me tehtiin mun levyllä semmoinen biisi kuin Keskisormi. Yeah. Ja tässä biisissä me tarvitaan teidän apua. Tämä biisi kertosäkeessä nimenomaan, kun mä sanon, Keskisormet pystyy. Niin se johtaa meitään, olisiko se kestänyt kerrankin kuitenkin luon kanssa pystyy. Sarata, o sistema está pegando. Que esse jovem pistil, vai sentar o moço.
kanssa. Tää on harvinaista herkkua, että me ollaan Helsingistä ja sitä kyllä tänään nautitaan. Kiitos paljon! Hyvä meinas! Nyt kun meillä on tämmöinen